Kiitos, se oli Steve Reinikin kappale. Sitten meillä on lisää yllätysesiintyjä, olen mukana. Sieltä pojat tulevat. Sanotteko heitse kappaletta nimeni? Jaa, nimeni. Take five. Aleksio Jani. Thank you.
No niin, kiitos. Se oli Mancinin tunnelmissa. Viimeinen kappale konsertissa. Jack Mangionin sävellys Children of Sanchez. Sanchezin lapset. Jack Mangioni on flyygelitorvensoittaja, trumpetisti, säveltäjä. Hän sävelsi tämän kappaleen samannimisen elokuvan ja sai myös tästä Grammy-palkinnon parhaasta pop-instrumentaalista aikanaan. Sanchezin lapset. Thank you.
toukokuussa. Toukokuussa niin saatiin päällä Tampereella. Tämä oli sen uusinta. Mutta kappaleet oli osapuolella samat, kun porukka ei vaihtunut tässä välissä. Tämä tulee aika äkkiseltään. Tässä on monta uutta. Istupa alas. Kuinka moni oli Tampereella mukana? Vähän ylemmäs käsi. Eli tämän verran tässä oli loppuluvut, että aika moni valmistuja lähti pois ja tuli monta muutta. Sekä talon ulkopuolelta on uusia opiskelijoita, junioripuolelta ja tänne poispäin. Eli tämä ei ollutkaan oikeastaan uusinta näille ihmisille, aina sitä kappaletta niin samaa. Mutta oliko niin, että jotain piti soittaa? Soitetaan yhdessä. Loppuun.